Okei. Mitäs näyttää nyt siis niinku kartta? Mä rupean kiinnostaa aina niinku. Nyt kun siellä ei hirveesti oo, että mitä sinne tulee. Tää! Hei! Nyt! Joo. No en tiiä kyllä. Mennä vaan. Kun siis niinku illegal hack, very high. Niin voisko siinä olla, siinä kyllä puhutaan regulaattoreista, mutta voisko siellä olla Gotham Most Wanted? Mä en tiedä, miksi mulle jotenkin tuli mieleen, että näistä olisi jotkut ainakin sellaisia jotain häkkäreitä, niin... Niin voi siellä hyvin olla. Siis nyt on jopa yllättävänkin paljon happeningia kartalla. Oh. On Criminal Strongholdia, siellä on pöllönpesää taas tarjolla. Sitten on muutama lovi kans, mutta niinku, joo. Joo. Mm. Mut hei, milläs komballa me vedetään pääjuoni? Mulla ei oo sinänsä väliä. Me ollaan kyllä tos mun mielestäni vähän pidempää taas menty kyllä tolla Nightwingillä ja Red Hoodilla. Tokihan me voidaan tehdä ristivaihtoa myös. No kun siis haluaa. Tää mulle vähän nyt tuli mieleen, koska siis siitä on jossain kohtaa ainakin oli myös kommenteissa vähän ehkä sellaista, en tiedä toivomusta, mutta vähän sellaista, että voisiko välillä vähän vaihtaa. Niin mä mietin, että pitäisikö nyt ottaa siis A-tiimi niin sanotusti, että jos mä vaihan Nightwingin kehiin. Se sopii kyllä, mä voin mielelläni olla. Niin, olen vähän ehkä kasvanut kyllä Jasonin kanssa ja mä oon edelleen sitä mieltä, että Jasonin tää arkki tässä niin kuin cutscenien kautta on ollut ehkä niin kuin se vahvin ja paras, on. Ja vaikka se on kantava teema. Mutta kuitenkin ehkä pelillisesti mun täytyy sanoa, että tämä Bad Girl on hauskempi. Hauskempi kyllä, mitä Jason. Vaikka Jasonista kyllä tykkään. Se on just näin. Se on juurikin näin, mutta joo, onkohan mulla? Mä oon siis niin. Nightwingin nyt tosiaan aika paljon kyllä silleen pelannut, että oli vähän niinku pitkästä aikaa päästä tiimillä pelailemaan, mutta mietin just tätä gearia, että saadaanko täällä jotain uutta ja ihmeellistä. Hetkinen. Eiks toi oo siis? Itse asiassa on muuten periaatteessa. Eiks tää oo siis Knighthood Armori periaatteessa? Ei, kun se on tää Titan. Okei, joo. Joo, siis... Mä itse asiassa, mun piti sanoa ennen kuin ruvettiin nauhoittelemaan, mutta siis mä itse selvitin Knighthoodin mysteeri. Okei. Ja se oli ehkä ihan hyvä. Eli se on joku sellainen, mitä me ei oltais voitu ikinä keksiä. Se on siis pelin läpäisyn jälkeen. Pelin läpäisyn jälkeen? Tai siis pelin läpäisy. Niin. Eli me ei pystytä finaaliin mennä Knighthoodessa. Wow. Tämä meidän masterplan tuhottiin. Se tuhottiin käytännössä ihan täysin. Joo, näin se vaan valitettavasti on. No voi pöllön silmä nyt. No. Vais se ollut ihan kiva kyllä. On mulla tää ollut. Okei, nyt mä mietin tässä seuraavaa fashionia, kun joo. Tuntuu, että mulla on kaikki käytetty ja kulutettu ja näytetty jo. Joo, mä otan ehkä mä craftaan itselleni, vaikka tää on vaan eeppinen, niin mä en muista, että mulla olisi ehkä ollut tätä fashionia. Tää on silleen ihan kyllä ihan ok. Ok, hyvä, niin mä pitkästä aikaa craftaan. Anna palaa. Kun mä mietin siis mullakaan, mä nyt oon jopa saanut pari pukua jopa tänne silleen niin kuin craftausvaihtoehdoksi myös, mutta ne ovat designinsa puolesta sellaisia, mitä on aikaisemmin ollut. Mikä ei kuitenkaan ehkä sinänsä haittaa, koska... Okei, itse asiassa joo. Siis tää on just nyt taas tää, koska siis tässä oli niinku 3 modislottia, vaikka tää oli Epic. Niin... Sanotaanko, että nyt tää mun pukureittikin meni vähän överiksi niin kuin saman tien, koska mulla oli noissa aikaisemmissa legendaarissa vaan yksi. Niin mun pukureittikin on nyt 1100. 1100? Että mulla on niinku 450 tässä. Joo, no sitä luokkaa mulla oli äsken. Pitäisikö löydä modeen kiinni kanssa? Että nää. Mä teen nyt ton
puvun. Mulla on se. Joo, siinähän siis näkee, että monta slottia siinä on niitä. Joo, 2 slottia olisi tässä, tää on epiikki kans. Joo, että tää oli vissiin ihan super spesiaali, koska tässä oli tosiaan toi 3. Kova, kyllä. Mä voisin kans jotain. Siis voisin craftata kyllä itselleni uudet kepakot. Joo. Mulla ei ole sähköefektiä hirveen usein kyllä ollut, niin otetaan sellaiset. Joo. No joo, no. Joo. No, nyt mulla on sit yli 1000 kepakotkin, että Se ei haittaa yhtään. Nyt lähdetään, tietsä, niinku... Ehkä se legendaari nyt ei ollutkaan se juttu, vaan modislotit on se niinku... Modislotit on mikä rikkoi kaiken. Joo. Väärää nappia. No mä tein ja vielä rangetitkin sitten. Mä lähden sitten kans tällaisilla hulluilla. Joo, nyt lähdettiin kilpavarusteluun sitten ihan joo. Totaalisesti. Joo. Hauskuus loppu. Joo. nyt tähän näette ihmisten elämästä helvettiin. Joo. Joo, no rangedi jäi nyt 946, mutta en tiedä, kyllä. Ehkä mä selviin tällä, mutta okei, sit vähän. No joo, tämähän on itse asiassa vielä parempi väri. Joo. On ja... Toikin on kyllä itse asiassa aika kiva. Vaikee. Tuosta tulee vähän enemmän kontrastia, niin ehkä mä otan sen. Mä en tiedä, onko se ehkä hienoin, mutta mä otan sen. Sitten mä otan ton, koska toi on ihan supertyhmän näköinen. Se on aina oikea. Oikea tapa valita asioita. Kyllä mä kans näin ajattelen. Joo. No joo, se on kaikkiin, joo. Aika, joo. Ei huono. Ei huono ollenkaan. Saisinko mä tähän pukuun nyt jotain sellaista niin kuin... eikö se mene stylin kautta? Totta. Skillipointteja ei ollu ja mitäs mun momentumi abilities? Toi oli toi. Toi perus. Niin tää oli tää uusi, joo. Tai mitä mä en oo ehkä käyttänyt, joo. Mä oon ready to go. Pääjuonitehtävän kimppuun, sano sit, kun on fashion kontekstissa. Mä tässä mietin, että kun aina vähän puhutaan siitä, niin kuin tuossa äsken mua harmitti tuo moottoripyöräkeissi ihan selkeästi, että mulla oli sellainen niin kuin supersankarielokuvan alkukausi, että en uskaltanut laittaa värejä, vaan piti kaikki olla mustaa, ettei vaan supersankareille naurata. Niin mä mietin, että pitäisikö mun, kun musta näyttää hyvältä, mutta pitäisikö kuitenkin sitten vähän jotenkin väriä lyödä? Koska kyllähän väri on ihan hauska. Ihan potentiaali. Mä nyt lyön tuon. Tää on musta-kelta, se toimii. Valitettavasti puku on kyllä sellainen, mikä on aikaisemmin näkynyt myös. Koska mulla ei jostain syystä ole enää uusia designeja saatavalla. Kaikki on käytetty. Mutta mä koitan vähän kustomoida tätä. Joo, mä en ole siis ihan varma, koska siis tää mun on siis Eternal pohjainen, mutta kun mä en oikein niinku muista, että se mulla olisi ihan tän näköistä ollut, mutta joo, mä kyllä itseasiassa dikkaan kyllä tästä. Kun tämähän on siis, mun mielestä yksi Batgirlin siisteimpiä pukui. Mä tykkään tosi paljon näistä alkupään puvuista, missä ei olla ihan niin täysin sellaisessa niin kuin Batgearissa, vaan ollaan vähän siinä kotikutoisessa meiningissä. Mä tykkään niistä tosi paljon ja tää on kyllä sen mun suosikkeen hänen puvusta. Ja tää taitaa olla
jos mä kans lähden, tää on Year One nimellä, mutta sen pohjalta rakennettu. Ja mä lähden kyllä tolla väriin. Joo. Kyllä, mä oon valmis. Mä oon valmis kans. Have we cleared everyone Harley helped, Alfred? Sit mennä. There have been no further fatalities due to Dr. Krinzel's experimentation. Tähän jännittää, mitä se on tulossa. Vähän kyllä jännittää. Siis pitkästä aikaa kiva päästä kyllä pääjuonen pariin. Joo. Ja totta kai fashioni jännittää aina. Ja fashioni tietenkin kans kyllä, mutta... Everyone ready? Everyone ready. Mistä me nää drooniarmeja saatiin? Mä en oo ihan täysin varma. Ehkä me kloonattiin ne niistä yhdestä. Me opittiin ja me tehtiin, niistä rakennettiin lisää. Lucius Fox. Lucius Fox teki. Voitko tehdä pari droonia GCPD meille? At street level. Every floor of Kane Industries is protected by proprietary armor. You'll need to scale the building. Finally, time for some fun. Näin. Tuo on kivan näköinen. Siis mä tikkailen tästä. Joo, siinä on ton nokka kanssa. Se nokka. Joo, sillä mä ensimmäiseksi nauroin, että oli ihan hirveän näköinen tää maski, mutta se sopii tähän muuhun kyllä. Sopii kyllä hyvin. Ja kiva nähdä Nightwingia, vaikka mä tykkäsin tosi paljon siitä sun viime puvusta, niin kiva nähdä kuitenkin taas vähän perinteisemmässä. Joo, kyllä. Sinimustassa. Mut sulla on tää keltamusta klassi. Joo. Tää on aikaisemmin ollut mulle ja se oli sellainen liilakelta. Joo. Musta setti, niin mä nyt laitoin, mä tykkäsin, se on aika helppo kombo kyllä, keltainen ja musta se toimii. Mut jotenkin tää siis, mä dikkaan näistä, missä Barbarella hiukset on auki. Se jotenkin mun mielestä tosi makeeta. Tää ehdottomasti on yksi kyllä mun suosikkipuvuista. Puvuista pätköölillä. Joo, se on kyllä kiva. Tää nyt mun mielestä meillä on aika kivat. Kivat molemmilla. Kombot suorasta, jos on hyvät kombot, kyllä. Mutta meidän vissiin pitäisi mennä tonne... Tai näyttää ihan kuin, että siellä olisi vaan niinku lintuja. Ja sit toi turretti niin pitäis ampua niitä. Varpusia pörrää siellä ihan törkeänä. Not the bees. Vähän kuumottava asu jossain kaupungissa, missä yhtäkkiä kun katolta vaan rupee miniganit laulamaan. Näin, kun... Sitten se on vähän niinku ihan fine sille. Yeah. Jaa, okei, siellä taas siellä. Me ei vissiin ulkopuolella päästä, kun mä vähän veikkaan, että kun tuo on tuollai vihuarmeija, että meidän pitää varmaan mennä tuot sisältä ehkä jotenkin. Vai pitää? Niin kuin handlaa. Täällä on kunnon vastaanottokomitea oikein. On. Rivissä odottavat siellä. Eiku antaa se promptin tonne. Totta. Ui! Melkein kavaraita. Uikahin siitä kuulla. Vai pääseekö? Mä en tiedä ihan varma, kun se niinku anto tohon, mutta... Et se ei tonne ylös anna kyllä niin enää... Sä pääsit sinne. Joo, mä en tiedä onko tää tällä uskomaton environmental puzzle, et löytä reitti ylös vai... Joo. Joo. Mä saatoin vähän ehkä liukastua, mutta viime hetkellä... Sateinen tällainen... Kyllä. ...pelti tuolta. Se on liukas. Joo, mut kumminkin supersankarin refleksit, niin... Just näin. Talia figures they'll skip town once we stop the court. For once, I hope she's right. Okei, täällä on meidän... Ehkä? Okei, ei vissi ollut. Se näytti siltä, että siitä olisi... Eikohan niin sit pääse eteenpäin. Okei. Täältä vielä tänne päin. Ja se ovi näytti niin houkuttelevalta, että mä ajattelin, se oli siihen, vähän sen näköinen. Tästä mennä. Siis onko Jason nyt ohjaamassa siellä jotain niitä droneja vai mistä se oikein selittää? Ja Sony pilottoi siellä kuulee näitä kaikki. Ani loikilla vetää siellä niitten droonien seessä. Okei, täällä on vihui, mä otan tästä saman tien. Se on kunnossa. Se... Joo, se ländäs... Se...
Noin. Se ländäs vetteen. Se on joo, kunnossa. Kyllä. Mä katoin, että siinä on vettä. Joo, ainakin oli, 20 senttinen lätäkkö siinä alapuolella. Se oli hyvin laskelmoitu tilanne. Tuli muuten level. Sillä ihan niinku oikein. Nice. Oikea level. Oh! Joku spotat. Missä täällä on back? Mä kuulemme puhet. Tää tuli yhtäkkiä tyyppi. Siitä meni juoksevaa mun ohi. No. Tuntuu, että nyt meillä on kyllä niin kilpavarustelu, että tästä ei, meitä ei voida voittaa. Mulla on vähän samanlainen fiilis. Joo. Niin siis tää... Siis tää sähkö tekee noitten aseet vissiin niin kun... Aika kätön. Miks me ei saa... Ei se tee, se ei halua. Nyt löyty! Nice. Vähän oli ahasta, mutta... Joo. Kyllä se löytyi sieltä. Kyllä se löytyi. Mitä me... Mitä? Return to the Belfry and is... Halo? Mä... Halo? Miksi se halusi meidät Belfryyn? Mä en kyllä ymmärrä ollenkaan. Ehkä mä en vaan pitikään lataamassa joku... En mä tiedä. Mä oon hämmentynyt. Ehkä se oli bugi. Se voi olla, että se oli bugi. Tai mä... sitten Belfry on muuttunut viime näkemästä. Our intel shows the king uses proprietary armor to protect what needs protecting in there. Only his own tech will cut through it. Mä en oo... Kane keeps one in the munitions storage area. Joo. Kiitos. Mä en oo ihan varma, tai siis kun mä näin ekan kerran tän maskin, niin mä huomasin, että sillä tavallaan, kun se menee tossa niinku leuasta, ja sit mä vähän niinku nauroin, että ei tää nyt oo silleen niinku hauska, mut sit mä ajattelin, että tää on ihan kiva. Nyt mä taas näin tän leuka-osuuden tässä, niin mä en oo ihan varma. Onko sulla mitään muita vaihtoehtoja? On, mulla on vaihtoehtoja. Haluatko sä, että mäkin vaihan itelle leukavaihtoehdon, niin me ollaan sit niinku samiksi? Joo. Noin. Voinko sä nostaa seisomaan, koska mä en... Joo. Sul tuli tällaiset... Joo, kyllä. Tällaiset... hyvin hämmentävät... lasit. Joo. Ne ei hehku, niistä ei näy läpi. Joo. Mut siinä on leuka juttu kans. Joo. Mennään näin. Joo. Tap AR se sanoo mulle, pitääkö täältä jotain? Mä skannas. Se kiva, että se tässä vaiheessa rupee vinkkaamaan meille, että hei, tiesitkö, että AR niin, toimii vaan alaspäin. Hän sanoo, täällä on jotain. Not useful. Voisi se heittää jonkun vitsin itsestäni, mutta... Okei, täällä on jotain. That looks like something from when I was a kid. I am a laser drill, serial number KD847. Saa puhua! Oh, what? It talks? Warning, this prototype is single use only. So, we get one shot, huh? Jos mä skannaan, sanonko tää jotain muuta? Ei se sano mitään muuta. Otan sen. Tasku. On kyllä niin tiukat housut, että mä en kyllä tiedä mihin taskuun se menee, mutta... Heads up, guards inbound. Amazing timing as usual. Oh, se on tullut. Undetect. Onko täällä mitään high ground? Mä menen high groundin. Mä yritän mennä. We're under attack by unidentified twelvers. Reload first, ask questions later. Yes, sir. Tästä on löytyy. Yes, sir. Siellä on Kane Security. Missä toi neljäs on? Mä näen ne kolon. Yks on tossa sun selän takana. Selän takana. Yks no menee tuolla ja sitten kaks on tossa. Joo, on tässä kaikki joo. Mä voisin ottaa tän y... Okei, okay, ehkä... Joo, vielä halus. Vähän ehkä hyppäsi yli, mutta... Mutta tota... Niinpä tuolla. Mä voisin ottaa ehkä tän yhden, en ota. Otan. Joo. Se näkee. Kurit. Ei, näki. Ei, oota. Tilaa. Ei, mä sain.
Lipila. Ei haittaa, se on. Hei, tältä tippui jotta. Mikäs? There you are. Access card. Watch out. We'll take it from there. Jos mä osaisin tehdä tällaisia manyyvereitä, niin musta tuntuu, että mä tekisin näitä ihan siis randomista niin koko ajan. Joo, ja sitten tuhoisin itse, niin kun mä lentelen johonkin ovenkarmeihin ja muihin vahingossa. Mutta... Se olisi sen arvoista. Nimellä menos. Ehkä tän. Mä voin hakkeroida ton sähkölaatikon tosta, mutta siitä ei varmaan nyt hyötyy enää. Belfry, the card's not working. Were you even listening? Ooh, I know this one. Ooh. Right, biometric data on a key card at the security station. Nice. Neitsi keksi. Hyvä. Go try that. Tarvitsin liukasti sen sanoa. Joo. Okei. Tää on vissiin nyt meidän hipellys. Mä hipellän. Alright, time to snoop. What are you hiding up here, Jacob? Okei, se oli vissiin siinä. Mä ajattelin, että tästä niinku tapahtuu jotain, mutta... Jotain isompia hipeltyjä. Mut nyt me päästään ovista. Meillä on access cards. Aukenevat meille. Nää tavautuu kaikki. Ja täällä on arkku. $31,000 hiusta. Let's go! Ja tää on kyllä punaisa. Me päästiin jonnekin siivouskomeroon. Täältä löytyy arkku kanssa. Toivon, että me ei jouta mennä nollaan asti näin. Tässä voi hetki mennä. 76. Teki yllättävän käännöksen. Joo. Okei, siinä on. Me tullaan. Sitten tuntuu, että meillä on pulas. Mä menen tänne. Mä menen piiloon, vaan mä teen mun... Tee! No ei, et sä tehnyt sitä. Super isku. Niin nyt. Nyt. Miks et sä... Superisku. Miks et... Ei kun niin, muista tarvii... No niin. Nice! Kunnon kuule... Lopeta nyt. Joo, ei se ollut toi, mutta tota... Teki toki jotain. Okay. Siis tää sähköefektihan on ihan 5/5. Mä ammun mun lepakot noitten kimppuun. Ainakin ne on jonkun kimppu. Varmaan sä väistät mun hyppyhyökkäys. Tuo! Ja polveen naama. Tuleeko vielä? 8/10. Sieltä tulee... Siis mä tykkään... tykkään, että tällaset, että niinku... armoroitujen tyyppien jälkeen tulee sitä tullasit... Jep, ja... flanelipaita kavereet tänne. Tänne yhtäkkiä silleen, ei, ei mä en saa, anna mennä vaan. Hyvä. Anna mä otan, Ei ota, heitä vaan, joo, hyvä, ei se kuo. Nyt on kimmos oikein. Hakemmas vielä tuolta vähän. Resursseja. Okei. Remain undetected. Mut tämähän oli siis oikeesti aika mielenkiintoinen huone. Tämähän oli kaikkea jännää täällä. Tota... Joo, mutta jotain aseita näki. En kerran oikein sen kummemmin kattoo. Joo, tämähän on siis M4 on siinä ja... Sitten on pari haulikkoa. Mikäs tän tän konekivääri? Mä sanoisin, että se... Se on kyllä tuttu. Se on tuttu. Ei se 60 eikä se M24 myöskään ole. En oo. Se on tutun näkö. Tutun näköinen kyllä kans. On perus pistoole, että tässä on tää vanha, tää ensimmäisen vai toisen maailmansodan pistooli tässä toisena. Ja... Lugeri oisko? En tiedä. Sitten on tulee revolveri
ja sit on tota... Onks tää siis... Hetkinen, mikä tää ihan viimeinen? Se taitaa, onks se 1911, mikä he, sen onks joku nelivitonen? Se näyttää mun mielestä vähän sellaiselta. Niin, kun mä mietin, et onks se silleen niinku uudempi, mutta ehkä nää on kaikki sit niinku vanhoja, niin sit se on varmasti se 1911. Ja sit täällä... on pari tällaista... Joo, vähän iso. ...johjusta tässä, klikot, jos haluu näytellä. No, tää kun on tällaisten vanhojen asetietäjien kokoontuminen. Okei, tässä on joku eksami. Okay. VIP lockdown procedure. To all Kane security personnel, in the event that the safety of senior executives or visiting VIPs, including CEO Jacob Kane, is threatened within the confines of this building, security priorities are as follows. S. Secure safe route to the bunker for CEO. A. Apprehend all intruders. F. Forbid entry to the core floors. E. Evacuate all other executives and VIPs. R. Raise alert status of... Mitä? Zero protocol? Vai onko se O? Mä en ole ihan varma. If bunker is breached. Any and all lawsuits resulting from security action against trespassers, including but not limited to lethal force against law enforcement and vigilantes, will be handled at Kane Industries' discretion at legal expense. Thank you for your service. Se on niin sanotusti safer ympäristö. Se on nimenomaan. Se on mun mielestä aina niin kun, se on tärkeetä, että keksitään näitä niin kun, että sit sä varmasti et ikinä muista sitä, että mikä se oli. Sä muistat sen saferin, mutta se mihin liittyy. Ja sitten parasta, että se viimeinen ei edes ala sillä R:llä, mutta se oli vaan pakko vääntää sen, että saadaan se. Saadaan se. 9 sekuntia! Tuukse perässä? Joo. Mihin meidän pitää keritä? En mä tiiä, mutta ei kerätä kyllä oikeesti. That's Kane's office. According to the blueprints, the private elevator. Niin tosta olisi tullut joku häly vissi, jos me ei oltais keritty. Mä sen verran joudun sanomaan, että tossa äsken kun mä juoksin... It should be bigger. Niin... Niin tota, mä rupesin silleen hologrammisoimaan niin kun silloin kun mä olin esimerkiksi kamerassa. Et mä en tiedä, olisiko tullut välttämättä Batgirlille hälytystä tosta ollenkaan. Niin joo, totta. Eli sä olit ihan se... turvassa, mutta mä olin ehkä ihan turvassa, koska yleensä kun sä seisot kamerassa, niin se tekee sellaisen jännän hologrammi-efektin tohon modelin päälle. Jep. Sitten vähän naputellaan. Se on Suomi toistaiseksi vielä turvassa, mutta jotain sen aika tulossa. Kane's laptop. Jacob, hope your wife and daughter are well. As per my last email, it was notified by our supplier that the latest shipment is still in transit. This is a bit of a test of patience at this point as the excuses and hiccups are compounding. You can only blame supply chain issues so many times. Please keep this on your radar when you next meet with our mutual friend, Best Lex. Lex! DC-universumissa on ainoastaan yksi Lex olemassa. Se on totta. Se alkaa LL. Se Lex. Ja se sukuni. Niin totta. Se on ihan paikkansa pitää kyllä sekin, että Lex alkaa LL. Kyllä. Se can't argue that. Okei, mitäs täällä on? Siellä on Kane's mobile phone. Puhelinkin on vaan jätetty tänne. Hädässä. Ei kyllä, siis kukaan nykyään ihminen ei kyllä jättäisi puhelinta, että se olisi se ensimmäinen, mikä päivä. Silleen niin kuin lemmikit ja vaimot ja isät ja kaikki muut saa kyllä jäädä, mutta puhelin lähtee ensimmäisenä. Puhelin lähtee ekana kyllä, se on aina. Muuten menee snappistriikit pilalla. Some of this is going to be hard for you to hear, but it's necessary for you to understand. I just hope you listen. When I proposed to Catherine, I thought it was going to be just another business deal. It was the best professional and personal arrangement I could hope for. Her family did private security, I was in the weapons business. She was single and I was freshly divorced. Our marriage would be one of convenience, or so I thought. But Catherine has more vision than that. She's tough, smart, and unwilling to settle.
settle for a mediocre partner. She's always pushing me to do better. And I support her endeavors 100%. Together, we're unstoppable. Your mother wouldn't accept that there were things I couldn't tell her. She was too honest to let it go. Catherine, on the other hand, doesn't ask any questions she doesn't want the answers to. We face this world arm in arm while keeping plenty at arm's length. It is ideal, to say the least. We just wish you would understand what we see in each other. Yeah, television scene. Kane's mobile phone, a recording from Jacob to his sole living daughter, Kate Kane. Her mother, Gabby, died in a kidnapping attempt, as did Kate's twin sister, Beth. At the time, the details were kept away from the media, but this suggests that maybe Kate was kept in the dark as well. Mikäs tää nyt oli siis tää Jacob? Tähän oli jollekin jotain sukua, jonkun setä. Sehän oli Brusen. Niin. Joo. Totana, niin, joo, Eno tai setä. Setä, joo, kyllä. Joo, eli siis niin kuin, toisin sanottua siis, niin. Eli siis Kate Kane on sitten niin kuin serkku. Joo, kyllä. Näinhän se menee. Oli hienoa tuossa, kun sä, mä en tiedä mitä sä teet tälle puhelimelle, mutta sä rupesit silleen niin kuin näin zoomaamaan sitä. Joo. Ja ilmeisesti, koska siinä tulee pöytä ja tää kissa, voitko mennä sivuumpaan siitä, niin siinä on just noin, oot, niin sen tällä hetkellä se... Kun mä en niin, sulla taitaa olla muutenkin tuo käsi tolleen niinku, mutta se näytti jotenkin, että sä vaan niinku pumppaat sun hauista ja katot siitä. Ja se oli jotenkin tosi makeen näköistä. Makeen, wow. Joo. Mutta aika siisti ray tracing mun mielestä, tai tää toimii jotenkin hassusti, mutta vähän kiiltelee. Kyllä, kieltämättä. Mitäs symboleita tässä on? Pari pöllöä. Onko nämä kaikki erilaisia pöllöjä? Symboleita. Eikö nämä ole? Kyllä, näitä taitaa olla. Tämä on ehkä vähän... Eikö niissä on pöllön päätä? Täällä on niin sen silmät ja nokka tosiaan. Joo. Hei, tässä on puzzle. It's a puzzle. Oh, I absolutely love Sudoku. Sudoku! Kuinka hyvä sä oot Sudokuissa? Siis sanotaan, että jos sä nyt heität mut yhtäkkiä ratkaiseen tän, niin meillä voidaan olla tässä puoli tuntia. Mut sitten kun mä niinku asennoidun Sudokuun, niin kyllä mä oon niitä ratkaissut. Mun mielestä Sudoku on ihan hauskoin. Joo, ja siis toisessa pelailussa Mass Effect Andromedassahan on paljon Sudokuja. Miten tää siis toimii? Rotate. Niin. Mä tuunko kans siihen tota noin. No, joo. Mut siis... Niin, eli nämä on pysyviä, jotka on niinku valmiina, koska mä mietin, että sit jos kaikki pystyy kääntämään, niin sitten tämä menee vähän ehkä hämmentäväksi sudokuksi, mutta sitähän tämä on selkeä. Sitähän tämä on selkeä peli. Näkyykö sulla, jos mä pyörin tämän? Ei vissiin. Joo, ei. Ole hiljaa, Alfred, kyllä mä osaan tehdä sudokuni. Kiitos. Eli pitääkö tässä molempia tehdä oma sudoku? Mä en tiedä. Koska mä just siirsin tota tossa. Joo, mulle ei kyllä niinku näkynyt. Okei, mulla siihen ei ikoni. Näkynyt kyllä. Mitään. Mutta mä oon vähän jotenkin epäyttää, että onko tää oikeesti niinku näin helppo, mutta Joo, koska sit näähän vaan menee tälleen hyvinkin simppelisti. Se on se, ja sitten tähän tulee se. Saisi. Nice. Tää on kyllä silleen tavallaan, että niinku mun mielestä, siis sudokot on tosi kivoja, mun faija tekee niitä tosi paljon, mä oon kanssa sitä, miten jonkun verran niitä tehnyt, mutta tavallaan tällaisella videopeli puslena se on silleen vähän haastava, koska siis jos et sä koskaan tehnyt, niin se voi olla aika vaikeeta. Mutta sit jos sä oot joskus tehnyt, niin sit se on hyvin todennäköisesti liian helppo. Joo. Ja se on just nimensä aika hankala balansoida. Silleen niinku kaikille haastavaksi. There we go. Found the rest of the office.
Niin oliko... Meinaisko Nightwing tosiaan, kun me tultiin tuohon äskeiseen, että tuo, tää toimistotila olisi niin kuin, että se, hän oletti, että se on isompi. Joo. Tähän itsessään on kyllä. Siis jos miettii niin kuin toimistomittakaavaa. Joo, niin. Onhan tää sille ihan niin kuin... Kyllä, se on ihan hyvän kokoinen. Kaksi mun asuntoa, kolme mun asuntoa tolleen niin kuin. Should I be grabbing evidence? Nothing you see will be admissible. Find what you can and we'll officially discover it after we get in there. Joo, antique grandfather clock. Iso isä kello. Mikä se on niinku suomeksi? Tai siis... Onko nää vaan ihan kaappikelloja? Niin. Se on joku punnuskello, eikä mikä punnuskello. Niin saa ne punnukset sellaista painu. Miksi mä oon saa tutkia? Some of this stuff is old. Really old. Really old. Okei, okay, no nyt täällä on ase. Tää on tietoa aseesta. Tietoa Interesting aseesta. Mix of firearms. The rifle standard US Army issue from the time of Kane's service in Panama and the First Gulf War. The six-shooter was apparently owned by the notorious Gotham gunfighter Tallulah Black. The 1911.45 was the sidearm of Sergeant Frank Rock during World War II. Eli siis toi on 1911 toi, mikä on tossa niinku oikealla keskellä, eikö? Joo, kyllä, kyllä. Ja sitten jotain. Twin Blades, a gift to gain from Tatsu Yamashiro. Kukakohan hän on? Onks hän joku devaaja vai onko hän joku ihan loreen kuuluva hahmo? Random ton name droppi devaajalta. Niin. Itsensä tänne niinku. Se ei yllättäis. 13th century cannon. Very old cannon, but still looks functional. Joo. On siinä on aika lailla niinku mun analyysi tilanteesta. Tää on kuin pöllömaski, mitä sitä ei pysty skannailemaan. Elefantin pää. Koska jokaisella itseään kunnioittavalla pahiksella löytyy elefantin pää. Joo, mitä silleen niin kuin uhanalaisempi ja, niin. Ja tota, ylvämpi eläin, kenen ruho sulla roikkuu jossain seinällä, joo. Niin sitä kovempi tyyppi joo, sä olet. Sellainen pengalin tiikeri, tämmöinen matto puuttuu vielä. Jep, jep, se puuttuu vielä. Vielä kyllä, että. Ancient scroll. Condition of paper puts this scroll at 1,000+ years old. Details plans for the seeds of Kadoom. Ancient birthplace of the League of Shadows. Se on kyllä vanha. Vanha no, organisaatio. Annetaan tällaisia hetkellisiä hetkiä. Aina silloin tällöin tulee tänne taistelutiimille tai tällä, että pystyy rauhassa tutkimaan vähän kuulla dataa ja backstorya ja kaikkea tällaista. Niin kuin, vähän ihan kivoja vaiheita, rytmityksiä tässä pelissä on ollut. Joo. Suspicious painting. Ja sitten pressing on the United States activates a concealed switch. USA. USA. Mikään ei ole niin kaunista kuin amerikkalainen patriotismi. Se on juurikin näin. Nothing's getting through here except Kane's tech. Tämähän on siis joku kuuluisa taulu, eikä ookin. Mutta tää on nyt joku oma versio. Vähän jotenkin tuntuu. Sehän tuli naarmulle, että mä heitin sitä. Tuliko? Heitin patara. Joo, sä rajitit sen kanssa tuolta. Kyllä sitä nyt vituttaa. Et ihan sama, että saadaanko me niinku lyötyä sitä, mutta se on ihan pala siinä, kun ollaan tuhottu sen arvokas taulu. Me luultiin, että se oli replika. Joo. Niin, kun meillä on tää laser drill, joka mulla on jossain. Totta. Se on ehkä tossa, musta tuntuu, että onhan me, niin. Meillä on hyvä pylly, mutta mä en tiedä, että onko meillä näin hyvä pylly, että se on varmaan siellä pyllyn kohdalla nyt tällä hetkellä. Mä katson, kun se... Se oli siinä. Se oli siinä, kyllä. Puhuukohan se tuota? I know what you are, but how do I make you cut? Cutting. Nice. Se ei help. Holy, that's loud. Can it be any quieter? Negative. I'm trying.
Ei nyt meidän emotta. Hyvä tila. Siis noh, ihan järkyttävin on sun tota noin niin sähköseni vielä on, tulee. Siis nää on ihan älytön. Mä kyllä en tajunnut, että tässä oli avoid taking damage. Se meni mun piikki, mä myönnän sen. Mä vien level upin. Helppo level up. Ja lisää. Ja nyt mä teen tää. Katsotaan, olisiko mulla jotain. Ees se! Miks ette tee? Niin sit. Niin väkis. Tässä on tekee. Oho, ei tehdykö vielä. Tiimihyökkäystä. Joo. Together! Money. Pow! Money! Ja nyt mä teen, tää. Ei nyt mulle ole tarpeeksi palkkeja taas. No nii. Pilalta. Mä säästän näitä tyyppejä sulle, että saat tehdä, mitä ikinä oot haluamassa. Nyt. Eikö mä haluaisin vaan tehdä sen saman skillin? No miksi? Eikö hää? Okei, nyt tulee lisää tyyppejä sieltä. Eikö sehän oli... No niin. Sehän oli Robin. Se oli Robinilla, no niin. Näinpä. Lähetään lepakot tonne jonkun kimppu. Joo, mutta tää mun uusi toinen skilli on kyllä itseasiassa oikeesti aika piru hyvä. Tää on hauska, kun mulla on tämmönen grappling hookki, että mä pystyn vaikka tosta tyypistä, ja sit mä voin vastapallo voi lyödä mua selkää vaan kesken kaiken. Mikä väistä. Piao, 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 piao. Yes, I'm. Mun mielestä edelleen niin tästä kaikista parasta on tosiaan se, että nyt on se armorityyppeistä pari tällaisia jossain Securitan tyyppejä. Joo, ihan niinku perus Gladius. Jep, nyt tulee taas lisää. Täytyy sanoa kyllä sillä, niin nyt kun ollaan ehkä laitettu nämä niin sanotut tryhardikienet päälle, niin pelaamisen rakenne hieman muuttui. Kyllä. Ei tarvitse hieman. Ihan niin kovaa enää. No ei. Sotii. Pitääkö tää tehdä jotain? Tää ei nyt liikkuu. Okei, tää pitää tehdä itse asiassa asioita. Okei, mä venän näitä turpia sillä. Ja nyt se vissiin taas liikkuu. Mä en tiedä kuinka pitkään me taisteltiin tot silleen, että mitä edistystä ei tapahtunut. Vähän voi taistella. Vähän voi. Joo! Kova. Mä en ole ihan varma aina, että miten noin tietyt animaatiot niinku tulee, mutta... Sitä on ihan nyt on naurettavia nää sun uhkosmyrskyt tässä läpäätä tonne. Onks sillä Kanella paljon vielä? Ei tarvii enempää. Kyllä sieltä joku vielä saattaa tulla. Okei, alia menos hissi. Mennin tosta loppuksilta henkilöstä kohta. Hei, nyt mä ampuu vähän turhan kovaa, mutta... Musta tuntuu, että se oli kyllä niin kovissa tuskissa ja kärsimyksissä ja tosta... sähköstä, että se oli vaan palvelut. Joo, se oli vaan iloinen siitä. Mä otan tästä nää heltit, oli kaksi kappaletta. Kaksi helttiä, niin... Huo! Mulla ei kyllä. No en mä tarvi. Tuolla nurkassa. Siellä on vielä yksi! Otan sen vielä. Joo, sä jäät hissistä. Hei, mä tuun portaan perästä. Do we have any idea what to expect down there? All we know is this elevator directly connects Kane's private office to a bunker somewhere under the building. Tykkään, mä tykkään nyt jos noi ovet avautuu ja siellä on vaan Jacob Kane odottamassa. Okei, sit tää peli esti tän. Kaikki hauskaa aina viedään yep. Meiltä. Täällä lisää ydinohjuksia. Joo, täällä on vähän taas tällaisia ballistisia. Joo. Siellä jotain. Ei vissi.
Mä pääsin hyppäämään sinne. Joo. Miten ne muka kuulee? Halo? Onko se on tulosta. Huo! Onko sä et oikeesti tuossa tänne asti? Se on pitänyt helvettiä. Mä lähden nyt se jäi vaan kuikuille. Se kääntyy, niin mä otan sen ehkä pois. Anna mennä. Voitko nyt jatkaa matkaa? Kärkeeks mennä, kun se menee? Joo, kärkeä kärkeä. Okay. Toi ehkä... Sen ehkä olisi pitänyt nähdä mut, mutta... Tuntuu, että se ehkä näkee ton ruumiin kyllä kohta. Täällä on yksi vartija kans, täällä kaukana. Eikin niitä onkin... Kaks. Ei ehkä me mennään. Joo, tää spottis tää. Sähän saat se hyvin siitä, kato. Nice! Musta tuntuu, että tänne tulee lisää. Joo, se oli siinä. Mä nappasin sen siitä vielä mukaan, mutta sen taitaa olla nyt suuttuneet. Joo, ne tais. Female suspect. Sinä vaan. mä en oo pakenemassa. Mä menin vaan hakemaan, tiiätsä, niinku lisää piestävää. Tässä on, tiiätsä, vähän sellainen fiilis, kun sä tuhoot tuolla. Et sit mä vaan tästä, tiiätsä, taustalla tälleen niinku. Ha! Huu! Hii! Vähän leikit mukana. Jep. Näyttää aktiiviselta. Joo. Näpytellään taas vähän. Lalalala. Kane has dirt on everyone. Stuff I bet even the government doesn't have. War room laptop. Bonjour, Jacob. LexCorp has agreed to another 6% increase in his usual hardware order. The transaction will be maxed as a minority stake acquisition as discussed. If Alexander has not yet been in touch about this in official capacity, he will be shortly. Please note that this increase will cause another minor delay in shipment. However, when the funds have been transferred to my account, I will relocate supplies to Metropolis personally. You are welcome. A bientôt. Se ei alkanut L-alla. Ei. Joo. Eiks Metropolis on nyt nimenomaan se, missä on? Terisiä. Superman! Kyllä, joo. Not just in Gotham. Hei, miksi sä kerrot samat asiat kuin minä? Eikö mä ajattelin katsoa, että tuleeko jotain muuta? Keksi omia lauseita. Niin, hiton Batgirl. Oi vaan. Kinda makes you wonder how he trains them. They need to work on their reaction time. Remain undetected. Okei, okay, täällä on. Ei vissi. Siinä onnistuttu ihan. No joo. Ei paljon nopeemmankaan voi niinku... Hetken, tässä on muuten jotain laasereita, jotain turretteja. Voinko hakkeroida laasereita? Sen turretteja. Miks mä voi... Mä voin hakkeroida? Ei kun mä painoin väärään, kyllä mä voin hakkeroida, sori. Mä koitin tuolla batarang heittojutulla. Ne on molemmat ainakin hetkellisesti pois. Okei. Okay. Tuolla tuo... Mä käyn koodaan tän. Disable. Nice. Nää, disable on nää. Hyvä. Guess we gotta go down. Niin, tää on tämmönen, joka menee silleen viistossa. Joo. Joo. Mihin me ollaan siis näin? Kun mä mietin, että me tultiin kuitenkin niinku tän talon huipulta. Niin. Belfry. Ja nyt me mennään ollaan viistohissille jo. Any chance someone can hack it? Find me an opening? I've accessed a node that seems to unlock all bunker lifts. Nice. Great work. That did it. Siis mä en oo tällaisia hissejä nähnyt ikinä missään muualla kuin videopeleissä, niin mä en tiedä, onko tällaisia siis niinku oikeesti. Mä en myöskään. Siellä on tämmönen kolme, mitä ei niihin pääse. Mä ajattelin, jos kyllä jotain hiddeniä ollut. Mut vähän sellainen epäilys kans siitä, että onko ne... Ja näähän on tällaisia, tiiätsä,
Noniin. Vihollisia tullut. Just meihin sanoin, että mä oon tällaisia videopelitrooppeja myös, että näistä yleensä taistellaan vihollisia vastaan. Kyllä, jep. Se just näin. Sori, mä otin 2 nyrkiä iskua. Mä... Lasketaanko se? Joo, mä en edes taas tajunnut, mutta sen on kyllä minä, joka on... Magee, kyllä. Wow. Mitä hittoa? Luovuttiko Jaakoppi samaan tuntun? Se on joku ans. Täällä! Aha, hei, nää tulee näitä! Hei! Nyt pitäis saada... näitä jonkun verran hoideltua. 5 kappaletta, ne. Aa, niin joo. Sä voit hoidella. Saldo, mut eikö sulla ollut kans pari? Mä en itseasiassa muista. Mun pitäis mennä valikkoon. Eikö emme pääse vaan? Joo! 2 vaatis. Ota se seuraava. Mä annetan toisen lepäämään sinne, niin... Sieltä 1. Se meni ohi noista mun jutuista. Voitko nyt? Vau. Wow. Näihin välillä on kyllä tosi kettumainen osuus. Mä hoidan tää. Mä otan tän sitten. Se on siinä. Mulla taitais... Oisko ehkä 2? Mulla näyttää... Ei, kun mulla on League of Shadow Asset. No niin. mistä nää saa? Eli mä käytän, jos vaan vein sun mahdollisuuden saatossa. Mulla on 2 vielä tosiaan. Joo, ei mitään. Niin. Hissimatka on pitti se loppu, no niin. Hei, sieltä tulee. Mä otan nuo, ota se iso, mä otan nää pienet. Joo. Hyvä. Asia pihvi. Asia. Mitä mä käytän? Käytä. 1 otettu. Tuli mun huomioon! Nyt mä menen ottaa sen. No niin! Mihin takia väistä? Ja miksi sä mun kimpus? Niin, okei, nyt mä oon taas. Yes, se on hoidettu. Se on hoidettu. Uff. Siis tuleeko tuolla niinku joka iskulta noita? Mä en tiedä. Nice. Mut tosi kova kyllä. Yeah, if he's got talons coming after us, we have him on the run. Nopeat katon tota noin niin. Tuliko sieltä joku uusi momentum juttu sitten jonnekin? Eikö tuo on tuo? Tuo puuttuu. Mikä tuo juttu? Se on tuo, mutta se on lukossa. Ei mitään. Mitä? En mä tii. Ehkä tuli, ehkä ei. Kyllä se vähän täydemmältä näyttää tuo. Joo. Et lähtenyt selvittää enempää. En enempää lähtenyt selvittää ollenkaan. Mietit, tässä on tällainen tarina menossa. On. Keskitän tärkeimpiä asioita. Joka paikassa lukee vaan Kane. Joo, epäilystä kenen laatikoita nuo. Ja näyttäis vähän sitten, että täältä pääsee tuonne ylös. Menen saman tien tuonne toiselle puolelle, niin saat tilaa. Hyvä. Ei, mikä täällä nyt on? Situation. Defeat enemies using the environment. Onks noin niinku one-shot juttu, jos sä häkkäät noita? Mä en tynnyreitä pysty. Et ne täällä on ainakin niinku... näitä paneeleita on tossa ainakin. Okei, paneeleita mä varmaan, niitähän mä pystyn. Häkkäämään. Missäs täällä on paneleita? Tossa on ainakin yksi tossa mun vieressä. Joo, okei. Okay. Mäpä hyppään sinne päin. Se ehkä pitäis... Pystyykö se jotenkin houkutella siihen? Teet sä tilaa mulle? Eikö kyllä mä tästä pääsen kanssa? Sanotko joo, sä... mä houkuttelen sen siihen. Se on hyvä. Se on nyt siinä aika. Yes. Hakkerointi. Mitä? Eikö se pitää räjähtää? Eikö mulla ole se sellainen... Hei, mä... Tätä oli... Nyt vähän jotenkin lörpähti kyllä tää tunnelma ihan täysin. Joo, se vissiin vaan niinkun teki meteliä.
Jep. Mä oon ihan varma, että mä oon ottanut sellasen niinku, että... Et... No niin. Okei, otetaanko nää kaks täältä, Peks? Joo, en ookaan. Otetaan... Missä sä oot? Sit siellä. Okei, nää tulee tänne nää yhdet ehkä. Mä tuun sinne kanssa. Otatko tää toisen? Joo. Mä saan siihen... Minkä takia... Apua, tää menee kiusalliseks. Eihän tää. Vielä on. Näytti kaaukselta, mut ei sit ollenkaan. Mä en saanut siihen suoraan, mut... Joo. Niinkö mä käyttää skilliä jotenkin niinku täältä ilmasta? En sit tietysti voi mitenkään kyllä osua, mutta tota... Okei, ei pysty missä. Joo, ei. Otan vaan nää. Voitte hypätä alas? Siis mä en ymmärrä tätä. Ai! Ei meillä saa tänne environmentteja tosiaan. Mä oltais voitu heittää... No joo, ei sen. Eipä niistä saa kuin pikkasen kokemusta, ja meillähän on kyllä ihan tarpeeksi. Meillä on täydellinen kokemus. Tiedätkö, mitä mä katsoin äsken? Mm-hmm. Nähän tota puvut täällä, kun katso kaukaa, niin mä katsoin, että siellä on tiedätkö, evokkeja tapettu. Ei kun nää mikä roikkuu. Mä katsoin, että siellä on riippu tää evokkeja. Pitää, kun ne ökkö oli vähän lyhyempiä. Tää meni synkäksi. Mutta ei näin onneksi ollut. Ei onneksi. Koska siis niinku Star Wars universumin hirvein tilannehan se, kun se yksi Ewokki kuolee siinä viimeisessä. Apua. Tai kutosleppis. Mä vähän hymyilin kyllä sisäisesti siinä vaiheessa. Mä edelleenkään usko siihen, että Ewokit vois oikeesti voittaa yhtään mitään. Ne vois voittaa ihan kenet tahansa. Korkeita sydämen. Darth Vaderkin vaan kaatuis, kun 50 Ewokkia hyppäis sen niskaan. Mä muistan millas tää tänne pitää, mutta ei se varmaan hirveen kaukana voinu olla. Se oli täydellinen suoritus. Kenet? Ei. Unless. Hacked into the system. I am. What do you need? Anything you can do about this reactor? I see reactor diagnostics mode. Minkä takia Jasoni nyt on hoitamassa jotain hakkerointihommia? No koska mä oon täällä. Niin totta. Okay. Hyvä. Onneksi oli super reaktio. Mitä? Tapahtuuko näille myrkyille täällä mitään täällä vasemmalla? Mä ajattelin, jos sä menet liekeistä, niin mä menen täältä myrkystä. Joo, tää menee helposti eka. Täällä on myös arkku. Joo, ei kiinnosti. Mä otan sen tosta nopea. Nyt kissa tuli taas näytölle yhtäkkiä. Älä viiti. Hei, nyt mä en näe mitään. Tää menee hitaasti ja varmasti, niin se mitään hätää. Tai... Nopeeta ja... Tää vähän osuu. Ai saa. Mene pois. Ei, ai. Ei, mutta ei tuo myrkky ollut. Se oli ehkä, musta tuntuu, että myrkky oli helpo, mutta kyllä mä jouduin kans hetken tosta noin. No kun siis mulla tuli hätää, kun mä näin, että sä tuit. Se meni ihan täydellisesti, mutta sit iski paljon. Tää niinku mikä mun pelailu. Kissa! Niin anteeksi, kissa syö mun Lego, bonsai-puuta. Me helvettiin. Anteeksi. Säikähi vaan kovasti. Mä säikähin tätä sun huutaa. Ihan hirveä tilanne meille kaikille. There's some Court of Owls stuff down here. We'll take a look. See what Kane's up to. Klassinen. Jossain kohtaa pitää aina disconnecta. Jep. Ei yhteydet, ei vaan riitä. Mikä juttu täällä? Halo? Eikö niin, täälläkö ne teki niitä talon? Tekee talon, joo. Talon näitä tekee. All this trouble. This is Gotham's legacy. Can't they see that? Tiedänkö se itekseen raivoo ja menee jonnekin superbunkkeriin? Oispa tollaan superbunkkeri itelläkin. Silent takedown. Noniin. Saanko mä käy ottaa vastapuolelta? Mitä? Saanko mä hakea tän tältä vastapuolelta? Hae ihmeessä. Nice. Otan täältä tän yhden yksinäisen. Se on pois. Ja täällä on tosiaan arkku myös sitten odottamassa. Joo.
No kaikki kolme taitaa nyt olla kyllä vähän niinku samas klimpis. No ihme, nyt meni. Joo. Tuol on joku tuolla. Missä? Vastakkaisin tuolta, mistä äsken niin tulit, niin siellä alhaalla koodaamassa. Käydä sen hakea. Se on siellä vähän tällainen klimppi nyt. Otaks sä? Otak. Mene! Osaaks sä? Kiitos. Kivasti kyllä siis, että vaikka edelleen mua vähän niinku harmittais nois Team Takedowneissa ei joku ne yhdet animaatiot. Niin kyllä näissä niinku Silent Takedowneissa on kyllä niinku useampi ja toki niinku muissakin. Muissakin tietyissä, että se on vaan nyt se team appi, mikä jostain syystä on vaan sit yhdellä animaatiolla per sangari. Joo, kun musta tuntuu, että siinäkin saattaa olla ehkä, että mä sit vaan muistan väärin, koska tavallaan liikkeissä Nightwing ja Robin on vähän samantyyppisiä, mutta ihan kun niissä olisi pari variaatioa. Barbaralla aina se polvi naamaan ja Jasonilla aina se pusku, mutta mä jotenkin muistelisin, että no Nightwingillä mulla, ja Robinilla olisi no ehkä. Mulla on ainakin Nightwingin suhteen jotenkin sellainen, että siinä olisi pari eri. Mutta... Joo, pari erilaista. Kyllä varma. No, mutta mehän saadaan toi 5-5, kun molemmat ottaa nyt vaan niinku yhä. Mutta tota, mä en kyllä itse asiassa tästä seena promptia. Mutta... Missä se yksi on tossa? Otanko me näet sitä? Vai otanko mulla, se mulla se toi vasemmalla puolella? Joo, kauimpaa. Eikö mä mietin, kun tosta meidän vasemmalla yksi... Ei, mutta niinhän sillä on väliä, jos me saadaan niin, molemmat, ei, saadaan ei, tuo. Ei, niin aivan ei, joo, meitsi hätäilee. No niin, joo, mä otan tää oikein tästä. Nyt. Jep. Sillä on ehkä pieni paniikki tuolla tyypillä tossa. Näytä nyt sä nyt. Tuli vaan. Joo. Miss? No niin, tuli. Kata, oi. Oh, mä oon hankunut. Muistan tynnä. Kata tätä. Jaa. Ja sitten... Se on kyllä siis... Jaa. Ja sitten jäi... Jaa. Siis täällä vaan tulee sarja tuolta. Kyllä on visuaalisesti vielä piru siisti näköistä. Kyllä mä varastin sen sulta vaikka. Mä otin grabin. Ja nyt on vielä korkea. Nyt no. Jaa. Vähän ehkä meni rikki, mutta... Joo, vähän voi mennä rikki välillä. Joo. Belfry? Hittolain. Voitaisko me vaan lainata niitä ohjuksia, mitä sillä on? Niillä saa taas hoida. Uh-huh. I haven't heard that one before. I gotta assume that means you wanted me to get here. Scan the blast door. Okei, et siinä piti vaan niinku aktivoida toi hänen tota laini. Same armored stuff on this. If only I still had a talking laser. Joo. Harmi, kun se jäi sinne. Joo. Okei, tossa näkyy jotain kultasta. Mitä tää teki? Hei, täällä on... Miks tää kui tyy? Oletko tää siitä, kun mä kusin jotain? Teikä vei kahvi lens kans siitä. Mä näin samaa. Hirvee tilan. Ne ampu mut ilmasta! No niin, ampu mutkin. Onpa kyllä taitavia. Se on tollanen, mutta me ei tarvita näitä enää. Se ei toki tarkoita sitä, ettei sitä pidä tappaa. Vää. Ja kun mä niinku tavallaan tiedän, että aktivoituks toi nyt, kun mä jotenkin kusin ton puslen, kun mä vaan painoin siitä. Oliko se joku puzzle? Mun se vähän vaikutti sen. Tässä on vähän niinku kaksi. Move laser left. Joo. Ja move laser up. Mistä laserista me puhun? No kun sitä mä niinku en tajunnu alkuun, mutta se vissiin toimikaan tossa oikein. Ehkä. Movable platform. Ja kun tuo toiseenkin puolella on siis yksi tommonen. Jutsku. Laser cannon. Joo, mä katson mitä se tonne. Mä rotateaan tätä, mä en tiedä mitä tapahtuu. Siis miten tää nyt taas? Teekö mä nyt jotain väärin, kun nää tulee tätä vähän? Mä kerkisin melkein tulemaan tänne, kun oli jo kaikki. Joo. Kaikki tota.
pitääkö tuo pyörittää tavallaan niin kuin oikein päin ja sit saada tää laaseri täältä, koska tää laaseri on nyt tavallaan niin kuin, et tuo pitäis pari kertaa vielä pyöräyttää, että sen keula menee oikeaan suuntaan tossa. Niin, mutta kun tässä keskimmäisessähän ei oo siis mitään laaseria. Niin, mutta jos tuo vasemmalla oleva tää laaseri. Niin, että sen vaan kääntäis tohon oikein tavallaan, kun oikein se niin, tavallaan jos se joutuu laittaa tohon päälle, niin sit tuo pitäisi olla tavallaan niin kuin samassa suunnassa kuin tää. Kun siinä on kuitenkin, tässä menee nosturi kiinni tähän, mutta mä en tiedä, kun tuo laaseri tässäkin. Aa, niin, että sen laaserin siirtäis tähän keskimmäiseen. Niin. Aivan, joo. Se voi itseasiassa muuten olla. Mut toki koska tavallaan se on suorassa linjassa kuitenkin ton joo. Mut mä ihmetytti, kun mä tätä niin kuin käänsin, koska yhähän tätä piti kääntää, että tavallaan, että miksi siitä tuli vihui. Onkohan ne vaan tollasii steppejä, niin kun teet jotain, niin sit taas vähän taistellaan välillä ja... Tää ainakaan näy, että ois. Joo. Niin se ois niinku kohjellaan. Ja mitäs nää siis niinku teki? Laser up ja laser niin, eli ensin nostetaan, eikö? Nop. Kato, siellä. Ja sit siirryt. Ois Jaakoppi rakentanut itselleen vähän järeemmän bunkkerin tai sit jättänyt laaseri ulkopuolta pois, niin... No se! Tää oli niinku täällä tarjottimella. Sille vaan siirtää sen tohon vieren. En ikinä arvoa käyttää tätä. Still got it. Voi ottaa uge krediini tällainen. Sit räjähtää. Oh boy. Laser control. Joo. Joo. Kyllähän se on. Let's see what this baby can do. Firing weapon system. Damn. Se oli laser. Random murasut. No ei sieltä juokse! Se lähti pakoon, se oli siellä koko ajan, mutta tuota luuttia eka tietenkin. Joo, tottakai. Koskaan ei oo niin kiire, ettei luuttia kärkäs. Tää on joo, kuitenkin sen vielä läppäreitä taas auki. Vähän kärkeä koodaa. Arise, Hunter! Go with me, feel otherwise. We promise this is real. You go into your core purpose to serve a calling higher than yourself. To protect your city. To maintain order. Gotham is a sanctuary where the worthy grow and thrive. Vermin and pests lay in bay for their own selfish pursuits. To infest and take what isn't theirs. They are crafty. They will hide in the shadows, but you will hunt them. Draw them out and destroy them. Jacob Kane recorded an automated message as the voice of the court, apparently meant to play when Talon's created here first wake up. Aivan, se oli niille mä vähän tossa silleen niinku fiilistelin, että siellä tulee joku viimeinen, tiedätkö, Battiksen. Joku kuka tää on tää, mistä mä tykkään tosi paljon. Se kello se maski, sellainen keltainen toinen puoli maski. Deadshot. Kun se puhuu jostain Hunterista tolleen. Niin. Mä ajattelin, että olisi kiva tavalla, että se on sellainen yllätys, mutta ilmeisesti tuo on sitten joku sellainen, minkä se soittaa kaikille taloneille, kun ne herää. Aijaa, no niin. Innostuit liian aikaisin. Mä innostuin vähän liian aikaisin, se olisi ollut tosi makea, että se tulee joku viimeinen yllätys. Siinä joku bit! Vito, Jaakoppi, kun olen jättänyt meille miinoja. Mitä se räjähtelee vai? Pitääkö huolestua? Ei, vähän kunnossa. Mm.
League of Shadows of Fanatics will slaughter half the city to purify it. So what? You're building an army to fight the League? To save Gotham from itself. Gotham needs hunters, our new knights. They thrive in the shadows like Bruce did, like you did. But unlike you, they know their place. Ja. Yeah. Näin he toiminutkaan stunnin heti. Joo, sähkö en ihan hirveästi tanta. Oletko? Joo, ei tää stun... Aa, mitä nää tekee? Mm-hmm. Joo, ei tää ei ollutkaan. Joo, melkein kuolin, kun en tajunnut, että healthia on mennyt aika paljon. Mä laitan mun lepakot, tuon pätäränkin niitten kimppuun, mä oon pakko ottaa kyllä. Okei, tää on melkein mais. Down. Yes, down, yes, hyvä. Olipa yllättävän kovia yhtäkkiä. Pari healthia tuli sieltä. Ui, tällaisen kun pääsis makaamaan, näyttää tosi mukavaa. siis oikeesti, kuinka siisti olisi, että sit kun sä menet nukkumaan, niin sä vaan menisit tällaiseen ja laittaisit ton kiinni. Kyllähän toi varmaan toi. Mukavaa. Tällä pehmistä. Kiva viilenny sinne, jotain mukavaa soimaan. Guess it's time we finish this. Surprised you have submarines? You're like a cockroach. Take your best shot. You get one. You know, I would, but I just had my nails done. I gave you a chance back at the orchard, but you failed me like you failed Bruce. He did die after you abandoned him, after all. Gotham won't accept the court is real. Let alone believe I'm the voice. All anyone needs to believe is that you killed Langstrom. And what if I did? Huh? Where's the reporter who'll cover it? Or the cop who'll arrest me? Much less the judge who'll convict me. It's your lucky day, Jacob. We got them all waiting outside your door. My wife is still a commissioner. I'll be free before sunup. Montoya, catch your perp. He's like this when I found him. Working with vigilantes, detective? Catherine will have your badge for this. Hell of a trade if it puts you away. Joo. Siis tuli vaan heti mieleen, että tossa täytyy olla siis toi laini, minkä Jacob heittää niin kun riippuvainen siitä, että kenellä sä oot siinä katsiinissa. Jep, joo. On pakko olla kyllä. Ihan, siis nuo on ihan makeita juttuja kyllä. Just niin kuin tuossa aikaisemmin sanonut kanssa, että kun on noita vanhoja tehtäviä tehnyt itsekseni, että tietyt asiat, missä Talian kanssa oltu Robinina, niin hyvin erilainen teema niissä keskusteluissa sitten Jasonin kanssa, että se on ihan kiva. Tokihan se on aina vähän sellaista tavallaan pakotettua uudelleen pelaamista, että suljetaan selkeästi niin kuin asioita pois, mutta
Kyllä se jotenkin on ihan magia, että tollasia vaihtoehtoja saa vähän sitä erilaisuutta. Jep. Did this. Search everywhere. Search the rooftops. Go! Talia. Belfry. Talia betrayed us and killed Jacob. Mä näytän merää! She's running, but we're in pursuit. Jaa, se menee tollasena... Hitto, joku Robin täällä. Nyt jää kyllä kanionloikat kakkoseksi. Kyllä, ehdottomasti. Niihin se meni. Mä katsotin sen. Se... Eikö se menee se tossa? Joo. Onneks se jää odottaa, että me tullaan... Mun mielestä se reilua. Se menee kyllä aika vikkelästi. Joo. Nää meidän kiiturit ja liiturit ihan... tästä jotenkin tästä jahtauskenestä, että vähän lähti tämän fiilis. Voi. Tykkään myös, että peli edelleen haluaa, että me mentäis vaan Belfryn tutkiin Kanein drone. Ei oisko aika meillä. No melkein sais. Ihan tää ensi kerralla siis. Miks tää tehdetään vaivannut tosta? Ei meidän liitorit ja kiitorit mene kovempaa, hei. Joo, ei, voitko odottaa? Mä taisin sehän nimenomaan odottaa. Niin, voitko lentää hitaampaa niin. Silleen, niin kun, että... Okei, nyt tapahtuu. Mä jäin jumiin tänne jonnekin rakennukseen. Jaa! Mä olisin yli kaikesta. Ei! Nice. Mihin se? Tässä mä siihen. Ai se on siellä. Ja se vaan kattelee. Voitko lopettaa meidän tuijottamisen? Sain sen taas melkeinkin. Okei, se on tossa pääteisessä. She's heading to Wayne Tower. Kieltämättä kaukaa kattoessa, kun tota Talia kyykki, jossa reunaa näittekin tuolla kiiturilla hitaasti, mutta varmasti. Hirveä tilanne, oispa Bruse täällä. Oispa. The court was about to be exposed, Talia. It was done. Then you murdered Jacob Kane?
No. We murdered him. The League of Shadows thanks you for your collaboration. Bruce was never this helpful. You never change. I knew you were still involved with the League. How long did you plan this? Decades. I have a clarity of vision that my father lacked. Without him, the League can reach its full potential. Then why not just kill Raish? Would have been faster. I didn't need to. Right. So now what, Talia? High-five each other all the way back to Nanda apartment? The Orchard Hotel was just the beginning. Our work in Gotham will serve as a beacon, a warning of what is to come. In a torrent of blood, we will purge corruption from this city, then the world. I have a few notes. One, a bit cliché. Two, start over and don't do any of that. Then I won't waste your time. I've only let you live this long because you were useful. That said, you held my beloved back from greatness. I was there after you left, Talia. He knew what you were. He saw you and hated you. Even Bruce would tell you. Nothing can stop the reckoning that's in motion. Farewell. Se kyllä tykkää noista sen savukikoista. Joo, joo. Mennin kanssa pitäisi itekin saada, koska ne on makea näköisiä. Se näyttää aika monia. Toimiko näihin joku? Oi oh, joo, tullut? Mistä sä tulit? Eikö näissä ole joku elementti? Et niitä kun jollain elementillä heittää, niin ne... Mä en ole varma. Ei pääse tosiaan muuttumaan. Sullahan onneksi elementtiä löytyy. Joo. Ei pääse varppailemaan. Mä jotenkin muistelisin sieltä hotellista sen sellaista. Hetkiä, mikäs mun tää spe... Eikö niissä oli tää pallo? Pallo. Ah, mä nyt heitin sen. Se on hyvä. Se on oikein hyvä. Wow. Tuo olisi tehnyt aika kovaa damakea varmaan, mitä tuo teki mulle, mutta mä olin tollasessa hyvässä pallossa, niin mm-hmm. Ei tapahtunut yhtään mitään. Yksi pois. Onks tää tuli viime? Ei oo täällä yksi vielä. Yksi superlovi. Okei, stappelet sen full HP melkein kaa. Tää on superlovi kans. Nice, hyvä. Sitä ei pysty missään kräpään. Mitä sä? Mä en tiedä, se teki jonkun taas tollasen niinku finisherin, niinku, mitä nyt tulee randomista. Oli ihan hyvä näkön. Jaa, mun se näytti hyvin hämmentävältä. Ja 25. Kova. Mä en tiedä, viitinkö mä sanon tässä vaiheessa vai sanonko mä vasta nauhoituksen jälkeen, mutta mun mielestä oli, mä melkein hajosin tuossa cutsceneissa, koska Jacobin vaimo kun saapui, niin heillä ei ollut autoa. Ja kun mä mietin, että mille sä oikein hajoat siellä. Se te niinku istu vierekkäin ilmassa ja liusu vaan sieltä. Joo, no joo. Näät sitten. Joo, on tämmöstä tällä kertaa. Joudun laittaa mutelle Mutta joo, semmoset elemental damaget tällä kertaa. Kova kyllä. 200 669. Mä en tehnyt yhtään. Mä en viittinyt. Mä ajattelin, että se on sun homma. Joo, mutta siis tavallaan ehkä, en mä tiedä, toi oli tosi pitkä tehtävä, mutta vähän ehkä oli siinä niitä ihan sellaisia just pieniä tutkimishetkiä, mitkä oli ihan kivoja, mutta ehkä vähän silleen, ei mitään ehkä. Ihan super ihmeellistä. Joo. Jotain se olisi vähän niin kuin kaivannut. Varsinkin tässä nyt, kun ollaan vedetty noita sivujuttuja, missä on ollut aina päätteeksi aika isoakin. Isoakin taistelu. Tokihan se nyt ehkä ymmärsi, että Jacob Kane ei nyt ole itse se, ketä lähdetään sitten joukolla pieksemään siellä. Mut joku tavallaan sellainen high pointti tosta vähän ehkä jäi joo. Jep. Ja se on jo valmis. Shh, shh, shh.
naisen piekseensä. Get Jacob in custody. We were finally gonna bring him in. And now, she's got everything she needs to start the next phase of her plan. She'll go after our allies first, to keep us out of the way. Exactly. That's why I already sent them a warning. Lucius is holding up in a secure location. Sillä aikaa, kun se ei sun varjo nyrkkeen. And Montoya scrambling people she trusts. It won't be enough. They'll die without our help. League attacks. All over the city. It's already started. New data was added to the board. Yeah? Talia was playing the long game. Katsotaanpa nyt niinku karttaa saman tien, koska se niinku pääjuoni ilmeisesti haluaa, että me mennään patrollaamaan ja... Joo. Täällä on tällaisia keltaisia kolmioita. Joo joo, siis Lucius Foxia ja Detective Montoya ja... Hei, miten täällä on valmiina historiasta Rigida ja kartalla? Niin on, mä kans katsoin, että mikä juttu tää. Ja siis mulla on omas katsiini myös, Dick Story. Mulla on myös oma katsiini, Barbara Story. Joo, ihan loogisesti. Ja sit onko uusi Watchilainen? Onko, ollaanko me Charlotelle ennen juteltu? Mä en oo ihan varma. Saa nähdä, jutellaanko edelleen tässä vielä. Mut joo, selkeästi paljon, paljon lisää juttuja, kun päästiin pääjunnassa taas eteenpäin. Joo, kyllä, kyllä. Sähköpostia tuli kans, mutta sen verran pitkä oli tosiaan toi tehtävä, että varmaan aika nopsaan mennään eteenpäin. Mä veikkaan, että me voitais taas palata niinku peruspatrolliin niinku vanhaan tuttuun parivaljakkoon, mutta mietin, että kummalla parivaljakolla mennään. Haluatko vielä vetää Barbaralla vähän kuin Timille takaisin vai mitenkä? Mulla ei oikeastaan väliä, ihan jos niin miten itse haluat ja no mä vaihan Timille takaisin. Okei. Mä voisin vähän katsoa. Tokihan mä voisin ottaa mahdollisesti, jos halutaan myös tuota toista puolta. Mä katson nopeeta, että mikä meillä on äkkiä tässä. Katsoako gieritilanne, minkälainen, onko tullut mitään. Niin mietit, niin, no joo, kyllähän me voidaan tietysti ottaa. Mä vähän mietin, että se olisi ollut tyyli niin vähän pääjuonien juttu, että ollaan sitten noilla ristikkäisillä, mutta toisaalta mä kyllä tiedän, haluanko mä B-tiimiä pääjuonin tehtävä. Toki se voisi olla ihan hauska kyllä myös, mutta... Haluatko tota Jasoni vai menkö Barbaralla? Mä en tiedä, saat itse päättää. Nyt tää on mun pelailu, mutta nyt mä annan sulle hetkellisen tällaisen päätäntävalta. No mä käyn vaihtaa Jasoniin kyllä kanssa sitten tän tilanteen. Mene vaihtaa Jasoni. Tehdään tää kuule nyt. Ota Jasoni takaisin. Ensimmäistä kertaa. Jason tiimikombo. Niin no se justi, joo. Kyllä, niin saadaan vähän kolman. Kerkeen nopeat katsoa, onko sulla mitään craftattavaa. Ei herra juu. Joo, tää on tässä parin modislotin suittia. Tää on kyllä vähän ehkä nähty style, mutta ehkä mä craftaan sen silti. Koska tää on siis hyvä style, joten se ei siinä mielessä haittaa. Siinä mielessähän se ei silloin haittaa. No Mä mietin, että onko, että ei kai tää. Hyvin totta mä en saa tehty. Mä en oo varma, onko tätä pukua ollu. Mutta tää on sen verran kiusallinen ehkä, että mä otan tää. Se on aina paras tota. Se on syy joo. Syy valita. Ja pitäisikö meidän modipeli laittaa myös tähän sitten, koska Jason on kiusallinen, niin myös tavarat pitää olla kiusallisia.
Kyllä, kyllä. Eihän mulla se ole mitään modislottia tässä. Eli tästä tuli yhtäkkiä taas vaikeeta tästä videopelaamisesta. Mutta mä ostan tai craftaan itselleni todella valtavan kokoiset aseet tähän. Joo, kostaa hyvältä. Okei, vissiin uusi ehkä colorway tuli ainakin mulle. Ja tota, joo, tää kyllä vaihtaa ihan kivasti kyllä. Se on jotenkin, mulla on tosi vaikea niin kuin mennä näitten perusvärejä jotenkin vastaan. Että jotenkin ne on niin, niin sellaiset klassiset ja ikoniset, että tota, vähän tuntuu pahalta, mutta mä teen sen. Joo, se on, se on, se on. Joskus täytyy tehdä. Teen sen siihen. Ei, en mä voi. Mä mietin, että kun mulla on silleen niin kuin itessään aika ruman näköinen asusta, niin haluanko mä siitä ehkä sit niin kuin vielä rumempaa? Valintojen maailma. En mä halua siitä vielä rumempaa. Mä haluankaan. Joo, tää tosiaan siis noita tota e-maileja, mutta mä en edes niin kuin hyppää sinne, koska se kumminkin lukee sieltä jotain, mutta sinne jotain. Jotain uusia viestiä tuli, mutta tota joo, nää Hunter-talonit oli vissiin nyt niinku uusia vihuja, mitä oli tossa edellisessä tehtävässä, mutta tota mä oon valmis. Mäkin olen ihan näillä, okei nuo on pakko, nuo on niin turpaavetohanskat, että ne on niinku pakko laittaa. Pakko laittaa, okei nuo näyttää niin kiusalliselta, että mä en pysty tohon kylkämään nää. Tässäkin on ehkä vähän liikaa, mä en oo varma. Ehkä mä lähden näillä perus. Joo, mä lyön vaan purtu. Tää on hirveen näköinen. Okei, mä oon valmis. Ja tuo on Timillä on katsiini tuo ylhäältä. Joo, mulla on kans itse keittiös katsiini. Mutta tota, jätetään ne ensi kerralla. Kissa naukastaan pelissä. Hiljaisiks sä sen siellä? Bonsai puut syötiin, niin kissa on hiljennetty. Se on hiljaa, että ainoastaan pelikissa huutaa. Niin oliks sun nyt joku tota saatesana tällä? Oliks tässä puhuis jotain siis ihmeellistä? Puhutaan, on siis turpaan vetoa. Okei, okay, joo. Et niinku. Mulla on ehkä silleen niinku Jasonin suosikki asu. On ollut okay aikaisemminkin. Mut nyt on tosiaan vähän värimaailmaa. Ja ehkä jotain muitakin yksityiskohtia erilaan. We have a problem. Talia's sent the lead. Hei, meillä on vähän sama energia tässä. Somehow she knows who's friendly. They need help quickly. Mä laitoin nahkatakin päälle. Sitten mä käärin hihat ja mä laitoin tällaiset hanskat, missä on tällaiset turpaanvetonystyrät. Ja tota, niin onkin muuten. Joo. Mut mullahan on nahkatakki kans. Sulla on nahkatakki. Me ollaan vähän niinku veljeksi. Kyllä. Ei hitto. Tiedätkö mitä me joudun tekemään tässä vaiheessa? Kun sä lähit tohon tilanteeseen, äkkiä niin kun tää koko elämä loppuu tässä. Kun sä lähit kerta tohon, niin se mikä teki tästä puvusta vielä naurettavamman, oli se, että mä vaihoin sen väriä. Ja mä lähdin kans, koska mä meinasin laittaa tän keltaisen ja mä en laittanut sitä. Ja nyt mä laitan sen. Team Yellow! Team Yellow! Ja kato näitten pyssyjen koko. No joo, siis nähän hävittää. Joo, se on. Mulla se vähän pienempi, mutta kokonaan. Joo, mutta se on, Ritsa on hyvä kans. Se on hyvä. Miksi menit vielä sitten putkien päälle? Tää on ihan vaan paikkaa. Vaihan. Tuu vähän taaksepäin. Sä oot siinä putkien päällä. Noni. Eikö tää aika hyvä? Joo, mä en pysty kääntämään. Noni. Missä se kamera? Joo. No niin. No vetetään tällä kertaa tähän. Kiitoksia paljon seurasta. Minä olin Tikru Kakkonen ja mukana oli... Merkkari. Joo. Kans. Joo. Näin. Vielä mukana. Joo, semmonen jakso tällä kertaa. Pitkästä aikaa pääjuonessa eteenpäin, mikä oli tosi kiva. Ja nyt ilmeisesti vähän niinku vaikuttaisi, että tää open worldin pyöriminenkin nyt olisi sitten kytketty. Toki ei nyt varmaan pakko oo tehdä, mutta tota, eiköhän me varmasti tota lähetä Lusiusta, no en tiedä Lusiusta, mutta Montoyaa voidaan kyllä ainakin jeesii vähän, mutta Lusius ehkä jää oma onneensa nojaan. Mutta tota, joo, pitkä pääjunnitehtävä ja tavallaan ehkä perus ehkä ongelma tämän tyylisissä
no, miksei peleissä, mutta pelailuissa ylipäätänsä, että saattaa tulla näitä pitempiä taukoja päijunnassa, niin ei ehkä ihan silleen ollut kaikesta ihan kartalla, mutta kyllä se pikkuhiljaa sitten pääsi taas muisti mitä kuvioita ja muita on ollut mukana, mutta mä veikkaan, että peli alkaa olemaan tosiaan loppupuolella, mutta hetken kävi pieni pelko perseessä, että loppuuko se peli vaan siihen, että pidätetään Jacob Kane ja se oli siinä. Mä vähän odotin lopputekstejä silleen, niin kuin, että älkää nyt vielä, älkää niin, vielä. Joo, mutta saatiin onneksi vielä jotain tähän, mutta joo, eipä tää siis Open Worldissa muuten kyllä, niin siellä katosi vähän niin kuin ne, mitä sinne oli tullut, että nyt on vaan näitä pääjuonijuttuja. Eli lähdetään niitä kattoa ja katsotaan, mitä tapahtuu, ja sähköposteja, ja hetkinen, oliko tää muuten kadonnut ne? Täältä on nyt kadonnut ne, mulla ainakin ne Dick Store ja se... Niin on muut. Niin on itelläkin jo, ei täällä ole mitään enää. No niin, pilas. Keju. En tiedä. Ehkä ne tulee vielä uudestaan. Mutta katsotaan tosiaan, mitä tehdään ensi kerralla. Pitkä jakso, niin ei hypistä sen enempää, vaan pistäkää peukkua tulemaan, niin mä lopetan tämän jakson. Laittakaa kommenttia tulemaan. Hashtag Team Yellow. Hashtag Team Yellow. Ensimmäistä kertaa, varmaan viimeistä kertaa, mutta mutta joo, näin. Onko suljet? Ei, päästään joo, kotiin no niin, kaikki. Hyvä, kyllä. Joo, niin, joo niin. Kyllä. Näistä fashioneista ja tilanteista jatkamme ensi kerralla, joten olkaahan taas linjoilla, kun pelailu jatkuu. Mutta ei sitä osaa muuta, enkä sä posta oikein loistavat jatku kaikille ja näkyillään seuraavien videoiden parissa. Tämä on siitä kuin, että morjens!